Pasi Räsänen, mitä jäi joukkueesi pelaamista päällimmäisenä mieleen menneeltä kaudelta, joka on toki vielä kesken? No tasaisuus. Me pystyttiin olemaan runkosarjan alusta lähtien niin siellä kärkikahinoissa mukana ja joukkue suoritti erittäin tasaisen runkosarjan ja se osoittaa toi pistemääräkin 108 pistettä, niin pitää olla ihan erittäin tyytyväinen joukkueen suorittamiseen. No entä onko joku yksittäinen asia, joka on mennyt tällä kaudella eteenpäin enemmän kuin muut? No kyllä me ollaan oltu aika hyvä reagointijoukku, että me ollaan pystytty reagoimaan hyökkäyksestä puolustukseen ja puolustuksesta hyökkäykseen, että siinä mun mielestä me ollaan menty koko kaus askeleelta eteenpäin. No nyt tulee vastaan Keupa, joka hangotteli täällä jo menneenä viikonlopulla. Minkälaisia ajatuksia Keupa tuo joukkueena sulla? No erittäin hyvin valmennettu joukkue ja aika laaja tuo rosteri siellä, että tietysti Luko Farmi seura, että kyllä semmoinen mielenkiintoinen vastus on meille. No mitkä on Sapkon vahvuudet Keupaa vastaan playoff-sarjassa? No edelleen tuommoinen iloinen hyökkäyspelaaminen ja pyritään nauttimaan tästä kevästä. Nautitaan pitkään ja katsotaan miten ruskeita miehet on, kun sarja loppuu. Kyllä, näin tehdään. Kiitos.